Mä oon muusikkona aina ollut hyvin vaistonvarainen ja intuitiivinen, ehkä myöskin persoonana sellainen. Ja oon tehnyt ehkä asioita eri lailla kuin moni muu. Eikä sillä aina nyt niin ole ollut merkitystä, että mitä muut siitä ajattelee. Mä aloitin sellonsoiton 7-vuotiaana, mutta musiikkiopinnot 4-vuotiaana musiikkiopistossa. Mä oon sellaisesta perheestä, jossa meitä sisaruksia oli 7. Mä oon nuorimmainen ja meillä kaikki soitti jotakin soitinta, vaikka äiti ja isä ei ollut muusikoita. Kun mun äiti kuoli, mä olin vajaan vuoden ikäinen, me jäätiin puoliorvoiksi, niin musiikista tuli meille yhteinen tapa ilmaista myös tunteita ja musiikista tuli yhteinen tämmöinen harrastus. Sellistinä totta kai ensimmäisenä ajattelee niin, että sitä esittää niin kuin selolle sävellettyä musiikkia, mutta kun ei Sibelius esittänyt selolle kauheasti. Siinä oli sitten lähdettävä miettimään asiaa eri näkökulmasta ja siitä lähtökohdista käsin, että voisiko Sibeliuksen musiikkia sitten sovittaa selolle ja pianolle. Ja näistä lähtökohdista sitten syntyi tämä meidän Sibelius-levy. Kyllä silloin tuli vähän kommentteja, että onkohan tuo nyt kauhean viisasta, että voisi sitten Jussi olla parempiakin tapoja lopettaa uraa Suomessa, kun alkaa nyt Finlandia sotkemaan. Mutta se oli aika järisyttävä kokemus, se oli se ensimmäinen esitys. Se on kerta toisen jälkeen yllättänyt, että siinä jollakin tapaa pysyy se intensiteetti siinä yllä, vaikka orkesteri ei ole tämän isompi. Ja sitten tietysti se, että se voidaan viedä paikkoihin, mihin isolla orkesterilla ei pääse. No, mulla tietysti paljon on monenlaisia juttuja ja konsertteja ja produktioita koko ajan menossa, muitakin kuin tämä Sibelius, vaikka tätä nyt tehdään paljon. Vietnamissa, Hanoissa olin konsertoimassa, niin siellä yleensä myydään enemmän lippuja kuin on paikkoja, koska yleensä kaikki ihmiset ei tule. Meidän konserttiin myytiin 100 ylimääräistä lippua ja ne kaikki tuli. Sitten ne istui siellä lattioilla. Sinne on laittava aina itsensä likoon uudestaan ja uudestaan, että ei voi koskaan mennä konserttiin sillä asenteella, että mä nyt osaan tämän niin hyvin, että ei sillä nyt oikeastaan väliä, että miten tätä soittaa. Joskus tulee jopa sellainen tunne konsertissa, että ikään kuin soittaisi ensimmäistä kertaa sitä sävellystä, ikään kuin se syntyisi siinä tilanteessa uudestaan. Se avautuu itsellekin uudella tavalla, vaikka sitä olisi soittanut 10 ja jopa 100 kertoja. Tämmöisissä tilanteissa voi käydäkin niin, että jopa itsellä alkaa kyynelet valumaan. Että se musiikki tulee niin joka soluun. Se on niin kuin mahtavaa, että saa tämmöistä työtä tehdä. Se on suuri etuoikeus kyllä. Mä oon ajatellut niin, että jokaisella on oikeus omaan mielipiteensä. Kriitikoillakin on oikeus omaan mielipiteensä. Mulla on oikeus omaan mielipiteeseen, eli mulla on oikeus tehdä niitä asioita, jotka mä koen oikeaksi ja tärkeäksi. Ja jos se poikkeaa siitä, miten joku muu tekee asioita, niin se on niin kuin rikkautta. Musta on ihana elää tätä hetkeä, mutta musta on myös ihana odottaa sitä huomista.